Kolehman on hyvä ja syö. Mutta mitä varten? Miksi et saa itse näitä syö? Aion kuolla. Kyllä minä niin mieleni pahoitin, kun on monta asiaa, mitä ei saa takaisin. Kivutonta selkää, kestävyysjuoksu menestystä ja yhteistä elämää. Ja kolehmaiselle lainattua sirkkeliä. Palautas. Hyvää kuolema odotti. Hyppäkotetaan ottamaan kantaa ja reageeraamaan. Missäs isä ja äiti luulee sinun olevan? Mä sanoin, että mä menen Helsinki Business Forumia, koska jos ei verkostoidu ja nuoleskele koko maailmaa, niin sit se on hukkaelämä. Mä vaan haluun, että sä saat ihan toiset lähdöt kuin minä. Mä jään tänne. Kyllä ei käy. Jokuhan pitää susta huolta. Oliko täällä eskorttia? Joka kerta kysytään minun eskortista. Joka kerta minä vastaan parkkipaikalla. Päivä. Paikka puklaut ja pää, kun lumpeen lonkaja vaan. Businessforumissa mua vastapäätä istuu tommonen eteläkorealainen high-tech-sijoittaja Pa Wong. Bruce Lee. Kyllä en ole koskaan vielä valehdellut. Asioilla pitää olla paikkansa. Sulla on sit varmaan mullekin joku paikka. Piilosta leikitään siksi, että joku löytäisi. Hiljaa, hyvä tulee. Hipasu puhelimet kiinni ja katse kankaalle.